Tänään me ollaan täällä Allassiipuulilla, koska täällä on näkyvissä ja ei niin näkyvissä paljon Helenin tuotteita ja palveluita juurikin kestävään kehitykseen liittyen. Eli tää Allassiipuun lämpiämme ja uusiutuvalla kaukolämmöllä. Täällä hyödynnetään meidän kaukojäähdytystä. Hukkalämpöjä otetaan täällä huomattavasti talteen. Lisäksi täällä on meidän aurinkovoimala nyt toista vuotta. Se tuottaa osan erityisesti saunojen tarvitsemasta sähköstä. Sitten täällä on itse asiassa myös aurinkopenkkejä tuolla ulkopuolella, missä voi ladata puhelimia tai sähköpyöriä. On ihan varsinainen sähköpyörien latausasema myös, johon sitten saa lukkoon jätettua oman pyöränsä ja ladattua akkua vaikka sillä välillä, kun käy täällä uimassa. Helenin energiajärjestelmähän, mikä meillä täällä Helsingissä on, niin se on maailmallakin palkittu moneen otteeseen tästä energiatehokkuudesta ja siitä hukkalämpöjen hyödyntämisestä. Ja me ollaankin malliesimerkki siitä, että miten tämmöisessä kaupunkiympäristössä pystytään erilaisia energiavirtoja hyödyntämään ja kiertämään muualle missä niitä milloinkin tarvii. Helen edistää kestävää kehitystä olemalla mukana monissa tutkimus- ja kehityshankkeissa sekä piloteissa. Niin täällä Suomessa kuin ulkomaillakin tehdään paljon yhteistyötä muiden alan toimijoiden kanssa. Mua inspiroi työssä ehdottomasti työkaverit ja työporukka. Se, että on aina mukava tulla töihin. Totta kai niin kuin tämä työyhteisö, että niin kuin jos ei olisi työkavereita, joiden kanssa viihtyy ja joiden takia myös tulee töihin, niin se on kanssa todella tärkeää ja mun mielestä meillä on hyvä porukka täällä Helenillä. Mua kyllä inspiroi myös tosi paljon se, että mä pystyn tällä hetkellä työssäni ratkaisemaan asiakkaiden ongelmia ja haasteita, tuomaan niihin uusia ratkaisuja ja kehittää niitä ennen kaikkea yhdessä asiakkaan kanssa. Vaikka onkin tekninen taustaltani ja opintojeni puolesta, niin silti musta asuu sellainen pieni maailma pelastaja